Moi kaikille! Tänään Suomessa on talvi ja me ollaan rannalla järven päällä. Niin tässä voi ehkä kaatua, mutta jos ei ole herkkä jossain kaatuu. Tässä on avanto ja tässä voi uida ja sit voi käydä sen jälkeen saunaa. Mä en uskalla mennä sinne. Oi. Ei oo kyllä. Vähän. Todella. Mm-hmm. Mutta silti tossa on jää. Miksi tossa ei oo jäätä? Miksi? Siksi. No, mene, late. Joo, mutta äiti